silloin tuolla koko, oli koko ajan sen sanaa, kun oli niin. Normihakuisesti. Aivan, joo. Voi olla. No, ei tälle ruokkoja kerennyt synkertä. Pappa ei taju mitään, hei. Ei. Mun huokottu. Tässä on raja. Joo. Joo, täällä kyllä käytiin juu. Edistys on tossa. Missä se tuli vai se? Siis se on, eikö se on niinku? Se on takaisin. Takaisin parempi. Niin, mutta sitten tässä vaihtiin vaan, että sulla tuu. Täällä on taas rautoja, hei, mille tiedä meidän pitää mennä. Joo. Näyttää pään oikealta, joo. Joo. Siellä on vauhu. Ei oo. Ei, ei oo. Mutta eikö siinä... Joo, no ei ohi. Hyvä. Joo. Mä katson vaan tuota maan, missä joo. On kummin maan. Se on voitu huviksi ajaa tuota reunimasta. Onhan meillä kyllä kartte. Niin, se on läpi. Se on läpi. Se on läpi. Joo. Niin me lähdetään kuitenkin paljon. Joo, joo. Kato, kun vaan tää on hiekotetta. Niin, tää on tosiaan. Se on tosiaan tota... Tää on hiinaa sitä saatana. Nyt ei oo kiinnettä minkäänlaista. Viljava. Ilmeisesti edessä. Ja niihin. Odotuslaitos. Erkka on tossa ihan... Tuntun olla, että... Miten se herättää? Vaihde on meille. Vaihde on meille. Joo, raudat on. No, tästä on tämmönen suoraan joku portti tossa edessä. Siellä oli joku tuo ihan kato tuolla. Seuraava rakennus. Tässä on perusasento. Se on jos mä olin vilja siilottaa, mikähän toi on. Mennään tuonne vasemmalle. Joo. Joo. Perusasento.
Joo, meitti tuonne vasemmalle suuntiin. Kyllä siinä on. Siinä on sitten TV1. Siinä se muuta ei ole. Tässä on kyllä pysäytetään tähän. 416, sehän on Orgoon koneen. Se on vielä vedä. Tää on vielä korkea. Suorille mennään. Joo. Täällä on jumalat isot päässä täällä. Oh, näitä on monta täällä. Niin. Kokonassa. Joo. Ja siis näin hyvä betonipöllistä raidet täällä käytännössä ihan olemattomalla mihin. Joo. Niin se on tässäkin ajettu, kun huomaat. On ajettu, joo. Joo, sen puoleen. Tuonne on ihan varmaan ennen mennyt raide, toi nousee niin loivasti ja tasaisesti toi penkka tossa. Soraa mäkiä tää on. Niin. Joo, soraa otettu. Ei oo mitään isompia kiskoilla. Tässä tulla taas valtioitu tasorista, jos seuraavaksi. Se on aika jo eristys. Joo. Onks toi pukki, jos sulla on vielä paljon on jätetty tuolla? Mikä on? Tuosta on. Niin, hallista tulee. Yhtä hyvä kuntoinen kuin kaikki muut. Tempa teki yhtä hallista. Se meni auto. Okei. Aika jyrkki, joo. Palo saneeraaks. Ja siellä meni auto tuota sillalla. Ei, kyllä se tässä se meni joo, kyllä se oli oikein. Punainen vilkku, ei se kyllä. Ei se maa mitään. Kyllä se tässä. Tää on pelkkä ääni ja valovaroituslaitos. Ei ole tuonne. Joo, näkyy olla. Tänne on pysähtynyt. Otetaan todistusaineessa. Taso hyvä on, aika puhas. Tehon tie. Käytiin vaan tossa, ei, sori. No. Joo, näin on. Mutka vasemmalle, mutka oikealle, mutka vasemmalle. Nyt pitäis kertoa. Joo, nyt on tullut pieni. Kato mitä kurvia tässä on saanut. Jumalauta, tää on aika hyvä. Oikeesti, kato mikä säde. Tossa on tiukka säde kyllä tossa seuraavassa. On oikeesti. Ihan hyvä tonne betonipölkyt. Joo, se murtaa kyllä aika helvetti.
Kouvolan peto. Mutta ei valoa sitten, kun palaa se Halle ja Porvoo, eli ylävaloa olematon. Joo. Laipat kunnossa. Joo. Tää on aika. On kyllä tiukka. Tässä on sorvattu kyllä niin totta toisen puolella laippaa. Tää on kyllä laippaura heikkiskot tässä ihan turvallisuuden. Niin. Onko vähän tästä kun tullut puhetta aikaisemmin? Mun joku puhut tästä, että tää on sellainen tämmöset. Ja oikein pimeturi juuttuu kiinni. Että... Onks oikein? On. Kait. On joo. Joo. Se olisi VV15 kytkintää, kun olisi vähän... Venijöri pois kireen. Pontille tai johonkin. Säällä ei ole niin liikuttukaan tässä. Joo. Aika ruosteessa. Lasit tuota talon takaa ihan. Joo. Siinä on varmaan portti kiinni. Rannan mukaan siinä on portti. Jos muisti huonottaa. Suoralle raiteen. On siellä pari venakkovaunua tuolla. Joo, no, suoralle mennään. Joo. Suorille. Viimeinenkin on suorille. Tuollakin näköjään vaunuja tuolla B-vieraat me voidaan jäädä tähän. Joo. On siellä aika ihan kotimaisiakin vaunuja. Joo. Tämä on aika hyvä. Tämä on ruokaa, se on rauhallinen.